Ole hyvä. Joo, hei kaikki, minä olen Mikko. Ja puhumassa teille hetken tästä, että mitä historiallista oikeasti on. Ja kuten Sampo sanoi, niin kysymyksiä voi laittaa tuonne chattiin. Mä sitä yritän seurailla samaan aikaan tuossa toiselta ruudulta. Ja sitten täällä on muutama kävelevä tanssitietoisena-kirja osallistumassa, niin jos on täydennettävää tai korjattavaa, niin voitte sen sitten sanoa, tai sitten tuolla esityksen jälkeen, jos joku jää aikaa, niin keskustelua, väittelyä, inttämistä, eli siellä voidaan sitten puida asioita tarpeen mukaan. Ja täällä luultavasti on täällä pieniä epämääräisiä poikkeamia, koska tämä on enemmän yleisluontoinen homma kuin tarkoitus mihinkään hirveän tarkaksi jaotteluksi olla. Mutta tervetuloa osallistumaan ja kysykää tarvittaessa sitten lisää tietoja, jos siltä tuntuu. Eli lyhyt vilkaisu tähän meidän sisältöön. Eli mitä tullaan tässä katsomaan. Eli, mistä tässä on kyse? Eli määritellään vain historiallisten tanssien termistöä ja mitä tansseja siihen nyt meillä pääsääntöisesti kuuluu. No sitten, että mistä ne tanssit on lähtöisin, eli miltä alueelta tulee. No, sama aika skaalan kautta, eli olipa kerran, eli missä vaiheessa mitäkin tanssia on ollut, eli pieni aikajatkumo sieltä. No sitten vilkaisu, että kenen tanssia me oikeasti tanssitaan, ketkä niitä on tanssinut aiemmin. No sitten vähän pidempi pohdinta just siitä, että kuinka historiallisia meidän tanssit oikeasti on ja kuinka lähellä ollaan sitä, mitä ehkä on aikanaan tanssittu. No, muutama ongelmakohta näistä historian tanssien jaottelusta ja tulkinnoista muista. Ja sitten pientä pohdintaa siitä, että ketkä niitä tanssii nykyään, mitä sitä pitäisi ehkä sitten huomioida. Ja sitten lopussa muutama huomio ja pointti siitä, että mitkä tässä on nyt ne asiat, mitkä kannattaisi ehkä muistaa sitten toivon mukaan jatkossa. Eli lähdetään sitten katsoa tuolta sitä määritelmää. Eli usein puhutaan historiallisista tansseista, niin se nyt tarkoittaisi periaatteessa tansseja, joista ei ole enää elävää perintöä. Eli on tanssittu joskus aikanaan, mutta ei ole enää niiden aktiivisesti tanssittu, jos on jossain kuollut, eli historiallisten lähteiden pohjalta sitten rekonstruoitui ja nyt sitten tanssitaan uutena tulemisena. No, sitten tässä on ihan paljon käytetty termi vanhat tanssit. No, se on yleensä tanssia, jota on tanssittu aiemmin menneinä aikoina. Eli siinä ei sitä, voi sanoa tarkkaa kriteeriä, että tanssit on pitänyt kuolla välissä, eli osa tansseista on selvinnyt pidempään kuin toiset, ja silloin vanhat tanssit voi toimia parempana yleisterminä siitä, että mitä ollaan tekemässä. No sitten tärkeää huomata termiero vanhat tanssit ja vanhojen tanssit. Eli vanhojen tanssit on salonkitanssia 1800-luvun loppupuolta 1900-luvun alusta. Siellä on 20- ja 30-luvun tanssia myös matkassa mukana. Eli monet tuolla ihan harrastukseen perehtymätön, niin helposti jos puhutaan vanhoista tansseista, niin sotkee ne vanhojen tansseihin heti suoraan. Eli siinä on vähän eri rajaus. Samoin tässä on lisäksi promootiotanssit, eli myös tuolla yliopiston promootioissa on tansseja. Osa on ihan erityisesti sinne olevat maisteri- ja tohtorin tanssit, mutta siellä on paljon niitä samoja, mitä on vanhojen tansseissa. Eli se on niin kuin vanhojen tanssien kanssa siinä mielessä samaa jatkumoa, eli akateemista tanssiperintöä. Sitten on kansantanssit. No, nämä on rahvan tanssijat 1800-1900-luvun vaihteesta eteenpäin. No, niiden tausta on pidempikin, mutta ne on tuossa 1800-luvulla ruvettu vasta nationalismin myötä keräilemään tarkemmin talteen ja korvattu miettimään, että mistä tässä hommassa on kyse.
No, kansantanssien yleistermillä voisi laittaa myös irkku- ja skottitanssit. Eli ne on yhtä lailla kansantansseja pääosin. Ja niitäkin on ruvettu kirjaamaan ylös vasta sitten 1800-luvun aikana. Mutta niistä vanhimpia on jäljitetty satojen vuosien aiemmin, mutta se voisi sanoa iso uusi tuleminen niilläkin on tuossa 1800-luvun loppupuolella. Ja sitten siellä on uusia tanssit, eli näitä nykyään tehtyjä tansseja, jotka enemmän tai vähemmän noudattelee sitten vanhoja kaavoja. Ja tuossa nyt Johnny piti hyvän esitelmän omista jutuista, eli niinkin pitkälle menee tänne voisi sanoa uusia tansseihin. Eli tehdään nykyään tanssi, mikä noudattaa vanhojen tanssijoiden rakennetta ja ideoita ja kaavoja. Ja tämä setti tässä yhteensä on sitten historialliset tanssit lainausmerkeissä. Eli se, mitä Linnassa ja Kuopiossa ja Tampereella ja muualla tanssitaan, niin on hyvin pitkälle niin kuin tällainen sekamelska erilaisia tansseja. Että toi tarkka historialliset tanssit rajaus niin ei oikein täsmää siihen, mitä me täällä oikeasti käytännössä tanssitaan. Sen takia nuo lainausmerkit siinä mukana. Eli pitää sisällään tukun erilaisia tanssiperinteitä. Siitä vissiin ei ole. Joo, ei kysymyksiä, siellä on vaan keskustelu. Sitten se maantieteellinen jakauma. Tässä on hyvin tyylikkäästi piirretty karttaan alueita. Eli voisi sanoa, että tämän historian tanssien ydinalueet on täältä Pohjois-Italia. No, Rooma on mukana, mutta Rooman eteläpuolelta ei juuri mitään. Ranskastakin toi Pariisin alue, Länsi-Ranska, se pääasia. Saksasta Reininlaakso, muut vastaavat. No sitten tuolta Benelux-maat ja Englannista, no Englanti, ei niinkään Wales, Skotlanti tai muut paikat, vaan se ihan englantilainen alue. Niin se on se, mitä voisi sanoa, historian tanssien ydinalue, mistä on suurin osa lähteistä on sieltä. Ja siinä mielessä voi miettiä, että ne on ne, mitä tässä on sitten tanssittu. Mutta sitten se tilanne ei ole ihan niin selkeä, vaan tuossa on toi violettipiiri, eli vaikka se lähteet ja perusideat on tuolta tiiviimmältä ydinalueelta, niin toi koko voisi sanoa historian tanssien skaala niin on Euroopan alue. Espanja, sieltä on joitain tansseja, en tiedä onko niin kuin lähteiden vähyydestä vai sitten siitä, että se on jotenkin erityyppisiä tansseja, tai onko väärä kieli, mutta Espanjasta ei hirveästi meille päin tullut tansseja. Siellä on joitain, mitkä on vaikuttanut italaisia ja ranskalaisia tansseja tyyliltään, mutta sieltä on myös ihan säilöntekijän tansseja, mutta niitä ei vaan Linnean tai Suomen tanssiskenessä ole paljon näkynyt. Sitten jos mennään katselemaan tuonne Itä-Euroopan suuntaan, niin sieltäkin on, no itse asiassa ruvetaan just katsomaan, Soni puhuu Masurkasta, se on Puolasta, Polonesian Puolasta, Krakowiakki, eli sieltä on paljon tansseja tullut, mutta niitäkään ei ole niin kuin kovin montaa varhaista aikalaislähdettä Itä-Euroopan puolelta, tai siellä voi olla taas sama, että on väärä kieli ja se tieto vaan ei ole liikkunut taas meille päin. Se jää siinä mielessä vähän sivummalle. Tosin 1700-luvulla niin siellä on ollut samoja tansseja kuin muuallakin Euroopassa. Sitten siellä on Pohjoismaat. No sieltä ei ole hirveän paljon varhaisia oppaita, kun ei mitään kirjallisuuttakaan juurikaan. Sitten 1700-luvulta alkaa olla jo oppaita ja niitä esim. Petri on
ansiokkaasti tuonut sitten tanssiperinteen piiriin. Eli löytyy ihan, mutta se tanssityylit on hyvin pitkälle samoja kuin Englannissa ja Ranskassa ja Saksassa. Sitten tuolla on reunomaisena Venäjä. Sieltä vähän katsoin, että se on vanhaan venäläisen hovikulttuurin ei ole kuulunut tanssi. Eli se on vasta Pietarin suuren aikaan sitten tuotu lännestä ja tosin hyvin nopeasti sitten kytketty venäläisiä kansantanssiperinteitä venäläiseen tanssiin ja tehty vähän omanlaista hovitanssia, mutta siellä se on sitten jatkunutkin 1900-luvun alkupuolelle asti. Eli sieltä vanhojen tanssipuolella on niitä Venäjän puolelta tulleita, mutta taas näissä muuten niin linnassa ei mun mielestä hirveästi ole venäläisiä tansseja ollut. Muutamia yksilöitä kyllä, mutta ei suuremmin, ja siellä kumminkin on ollut hirveän vahva tanssiperinne sitten 1700-luvun jälkeen. No sitten tuolla on karttaa pistetty sinne Venäjän suuntaan pieni nuoli. Eli en ole katsonut ihan tarkkaan, että missä vaiheessa Venäjällä on itäänpäin laajennuttu, kuinkakin suuresti. Että jossain Siperian aroilla ei hirveästi ole hovitansseja tanssittu, mutta sitten kun mennään Irkutskiin, Vladivostokiin ja muihin isoihin kaupunkeihin, niin kyllä siellä on ne hovin hommat levinneet. No sitä mukaan kun se riittävä määrä yleisöä saapuu paikalle, niin se on sitten valunut sinne itäänpäin. Ja taas jos ajatellaan muuta maata maailmaa, niin tuolla on USA, eli Yhdysvallat. Ne on ollut Britannian siirtomaa 1600-1700-luvulla. Ja sitten 1700-luvun aikana irtautunut, niin se on hyvin tiukasti kiinni ollut tuossa erityisesti parokkiajan tansseissa. Ja sitten siellä on jossain vaiheessa ruvennut sitten oma tanssiperinne irtautumaan vähän brittityylistä, mutta se kumminkin on yhä tätä samaa eurooppalaista tanssiperinnettä. Ja sitten siirtomaat, eli Karibialla, Etelä-Amerikassa, Intiassa, Aasiassa. Eli aina kun eurooppalaisia on riittävän iso pino päätynyt samaan paikkaan, niin on siellä niitä eurooppalaisia tanssejakin tanssittu. Eli siinä mielessä voisi sanoa, että on yleismaailmallinen tanssijuttu, mutta nyt hyvin jättää tai pysyy tässä eurooppalaisen kulttuuripiirin parissa, vaikka onkin maantieteellisesti hajaantunut ympäri maailmaa sitten. Eli kun puhutaan meidän historiallisista tansseista, mitä tanssitaan, niin on ennen kaikkea eurooppalaisia tansseja, ehkä muualle vietyinä, mutta kuitenkin eurooppalaisen kulttuurin syntyperää. Ja sitten tuollakin Yhdysvallat ja siirtomaat mukana, mutta esim. Turkkilaisia tai arabilaistansseja ei ole. Joitain vaikutteita voi olla italialaisissa ja espanjalaisissa tansseissa. Samoin sitten Amerikan Intianin vaikutteita ei ole Kiinan tai Japanin tai muiden Aasian juttuja. Eli se on silleen rajautunut. Sieltä kyllä, jos taas olisi osaajia ja lähteitä, niin Kiinasta ja Japanistakin löytyisi historiallisia tansseja, mutta eivät kuulu tähän, mitä voisi sanoa, meidän historiallisiin tansseihin. Mutta se on hyvä muistaa, että tämä on hyvin eurooppalainen näkökulma, mitä harrastetaan. No siellä on Bordonia oli Saksassa, skotlantilaisia valkoisotilaita tullut taistelemaan 30-vuotisessa sodassa ja sitten jääneet sinne asumaan, eli Bordonia on tässä huomioitu. Älä yritä etsiä Saksan kartasta Bordonian laaksoa, mutta siellä se on, ainakin Johnin mukaan. Ja täälläkin venäläisiä tansseja, jos joku osaa niitä selvitellä, niin niitä olisi ihan kiva nähdä. Ja ainakin osaan ihan sitä samaa niin kuin solotanssi, salonkitanssiperinnettä, missä sitten voi olla vähän itä-eurooppalaisia twistejä mukana. Mutta tämä on se maantieteellinen jakauma noin yleisellä tasolla. Sitten aikakaudet, ja tämä dia oli kaikkein hankalin tehdä. Tässä on myös varmasti hirveä määrä virheitä ja puutteita,
koska tanssit eivät suostu noudattamaan hirveän tarkkoja vuosilukuja eikä aikaskaaloja, samoin se, että mitä kaikkia tyylejä erikseen ottaa esiin. Mutta kumminkin jonkinlainen käsitys siitä, että mitä on tapahtunut missäkin olisi hyvä olla, niin siksi tämä palvo tänne on laitettu. Eli täältä lähtee varhaiset tanssit. Ja sieltä löytyy trottua, farandolaa, estempiä ja muuta tansseja, joista on joitain mainintoja, ja tiedetään, että ne on tansseja, on nuotteja, mutta ei mitään tarkkaa kuvausta, että miten se tanssi oikeasti menee. Eli kun tanssitaan trottua, niin se on aika keksitty versio, mutta musiikki on oikea. No sitten 1400-luvun puolivälistä alkaa varhaisitalialaiset. Sieltä on jo ihan tanssioppaita, muutama kappale, mitkä on säilynyt ja julkaistu. Eli siellä voidaan selvästi sanoa, että on jo käsitystä, että miten tanssi menee, on selitykset siitä tanssin kulusta, musiikit ja muut vastaavat, eli se on sellaisia ekoja oikeita tansseja. Samoin passedanset, niistä ei ole vissiin sellaista kirjaa julkaistu, vaan siellä on muistiinpanoja ja muita pienempiä lähteitä, mutta niistä on selkeästi tiedossa passedansen kuviotatanssit ja muut vastaavat. Eli lähtee sieltä 1400-luvun puoliväliltä eteenpäin ja jatkuu. Täällä varhaisessa on sitten kresslitanssit 1500-luvun tietämillä plus miinus jotain kymmeniä vuosia. Sekin on taas ihan vaan muistiinpanoja tansseista, tanssin kulusta, musiikeista. Eli se ei ole mikään tanssiopas, vaan erikseen sitten joku kirjoitellut siellä itsekseen juttuja ylös. Eli selitykset on vähän tulkinnanvaraisempia. No, Paljarilaitoihan tanssityylän tonne, että se aikaisemmin kuuluu italaiseen, mutta myös sitten englantilaisen ja ranskalaisenkin tanssityyli, eli ne lähtee sieltä 1400-luvun puolelta, jatkuu sitten 1600-luvun alkupuolelle asti. Ranle ja ekoja mainintoja kanssa siellä 1400-luvun loppupuolelta, puolen välin tietämistä, ja sitten se iso lähde on orsografi 1500-luvun loppupuolelta, ja niitä on ranleja tanssittu ihan tuonne 1700-luvun alkuun asti, tai siellä on viimeisiäkin ylöskirjattuja, eli on ehkä tanssittu taas pidempäänkin, mutta se niiden kultakausi on, tai se, mistä meidän lähteet on, niin on tuosta 1600-luvun vaihteesta. Ja sitten valataan taas Italian alueelle, eli tämä oli varhaisitalialaiset, ne on nyt oikein 1400-luvun puolivälissä, on muutama lähdekirja. Sitten tuossa 1600-luvun tai 1500-luvun lopulla 1600-luvun alussa on taas sitten uusia oppaita, mitkä on säilynyt ja missä hyvin selitään paljon tansseja. Eli ne on vaan tyylisesti vähän erilaisia, niin siksi on oma tanssi osansa tässä. Se, että missä kohtaa täällä tarkasti vaihtuu, niin vaikea sanoa, eikä luultavasti se ei ole mikään peitsillä leikattu, että keksittiinpä uusi tanssityyli, vaan se on sellaista osittaista muuntautumista uudempiin tyyleihin. Täältä löytyy myös alamainit, eli 1600-luvun 1500-luvun puolivälistä 1600-luvun loppupuolelle. Eli niitä on sitten englannista säilynyt ja Ranskasta ja Saksastakin mun mielestä on lähteet, eli se on ollut myös sellainen laajempi tanssihomma. Sitten on tämä hyvin epäselvä sotku, eli kun aletaan puhumaan barokkitansseista, niin on ne koreografoidut tanssit, joita periaatteessa voisi pitää myös tällaisten tanssien jätkänä, eli mennään hienompiin askelikkoihin, hienompiin kuvioihin. Tanssi on taidetta, mitä aatelis esittää sitten muille aatelisille hovissa, eli se on hyvin näyttävää ja vaativaa. No siitä se jatkuu sitten palettina eteenpäin, kun tulee ammattitanssijat.
barokkitanssiin kuuluu kumminkin solat. Jos katsoo tanssivikiä, niin siellä on jaeteltu ECD-solat ja barokkisolat, mutta ne on ihan mitä samaa tanssiperinnettä. Se on vaan vähän, että kuka on kirjannut ylös ja mistä päin. Ja niitä samoja solatansseja on ollut myös Ranskan puolella, Englannissakin muita kuin Playfordissa. Ja sitten taas, jos ajatellaan ECD-tansseja, no siellä on ne solat, no niiden rinnalla vaan sanotaan kuvio-ECDt. Eli on 2 parin, 3 parin, 4 parin neliöitä, jonoja, kaikkia muita kuvioita. Niin se taas, no itse asiassa jatkaa taas samaa, mitä tuolla italialaistansseissa on jo aiemmin ollut, eli siellä on myös jänniä tanssia määriä, jänniä kuvioita, niin se sinänsä jatkaa samalla linjalla. No sitten taas kaatellaan ECD-kuviotansseja, no ranskalaiset kotilloonit on ranskalaisia maalaistansseja, eli taas hyvin pitkälle samoja. No siitä kehittyy quadrillit, square ja niin eteenpäin, eli ei sillä ole mitään sellaista selvää kohtaa, missä voisi sanoa, että joku tanssi on just englantilainen eikä ranskalainen, koska molempia on tanssit molemmilla puolella kanaalia, missä vaiheessa vaihtuu erilaiseksi, niin siinäkään ei ole mitään selvää, vaan se pikkuhiljaa muuttuu tanssit. Ja no samaan syssyyn tulee toi Empire Regency, eli no siellä on paljon solatansseja, no me ei juurikaan eroa taas ECD-solasta muuta kuin tulee vähän eri askelikkoja, eri rytmejä, mutta taas se kuviot on ihan samoja tuttuja kuin ECD-barokkisolista, eli voisi olla täällä perässä. Ja sekin, että milloin se alkaa, milloin päättyy, no Regency, jos ajatellaan tarkemmin, niin se on 1200 alkupuolella. Sitä voisi miettiä, että se yksi ero on tuossa 1700-luvun loppupuolella, kun Ranskassa putoilee päitä, niin siinä vaiheessa muuttuu vähän toi. Niin kun Ranskan tanssijohtoasema kärsii siitä ja sitten myös yleinen eurooppalainen ilmapiiri muuttuu ja silloin se näkyy myös tansseissa. Siinä mielessä empire-tyyliä voisi ajatella, että se alkaa siinä Ranskan vallankumouksen aikoihin, mutta se todellakin on suoraan jatkumoa tuolta eteenpäin. No, samoin sitten kun ruvetaan puhua salonkitansseista, no ne taas on ihan jatkuu suoraan tuolta kotellaan näistä empire-tansseista salonkitansseja, eli ei siellä ole mitään selvää rajaa, missä voisi sanoa, että tässä kohtaa muuttuu. Ja salonkitansseja on tanssittu taas ympäri Eurooppaa. Tuollakin Venäjän viimeinen suuri tällainen tanssijuttu oli 1903, ja siellä teemalla 1700-luvun tanssit tai tyyli. Ja sen jälkeen, no muualla Eurooppaa varmaan vielä tanssittu, Venäjällä loppu isot juhlat siihen, mutta sitten voi sanoa, että toi isompi salonkitanssityyli ehkä loppuu eka maailmansodan aikana, kun siinä tulee taas iso muutos ajatusmaailmaan. Eli se tyyli vaihtuu, kun ruvetaan katsoa 20-30-luvun tanssia, niin on hyvin erinäköistä kuin se 1900-luvun alkupuolen. Ja sitten tuolla lopussa kansantanssit, eli no suomalaiset kansantanssit, irkutskotit, italialaiset kansantanssit, niitä kaikkia löytyy. Niin, kuten jo sanoin tuolla aiemmin, niin niitä on ruvettu 1800-luvun loppupuolella nationalismin myötä kirjaamaan ylös, mutta niitä on myös jäljitetty sitten satoja vuosia aiemmin, eli jostain täältä ne on lähtenyt ja sitten tullut uutta tai muuttunut pikkuhiljaa ja tuolla on ruvennut kirjoittaa sitten isommasti yli, että on tullut ylös, että on tullut sellainen niin selkeämpi tanssityyli. Ilta tässä vaiheessa tuolta chattiin tuli hirveä määrä juttua. Joo, tuolla Astraali kiitteleekin, että missä on ollut esitys koko ajan. Tämä on mun sellainen oma pikku innostuskohde, eli no, tuolla lopussa tullaan huomaamaan niin se, että
musta on kiva, että ihmiset tietää, mihin ne tanssit liittyy. Eli siksi tämä on täällä myös aiheena, ja olen yrittänyt kyllä muillakin leireillä joskus mainita ja kertoa vähän tarkemmin, että mihin homma liittyy. No niin, hyvä Petri. Petri tuolla kommentoi toista aikarajoista, ja kuten sanoin juuri, täällä on käyliä tanssikirjoja, jotka saavat sitten korjailla minua, koska edenkin tässä on paljon virheitä ja niitä päällekkäisyyksiä, ja tämä loppupää on Petrin erityisalaa. Älkää pistäkö tätä vielä sellaisena tanssivikiin, että annetaan ensin Petrin korjata aikakaalat ja tanssityylit kohdilleen, niin sen jälkeen voidaan laittaa se julkiseksi ja näytille. Kyllä Petri tiesi olevani väitöstilaisuudessa. Kuten sanoin, niin tämä kalvo oli hankalin näistä. Joo. Mutta palataan tämän aikaskaloihin sitten loppupäässä. Toivon mukaan ehditään. Kello tikittää. No, kenenkaan tansseja tanssit, eli no, kaikki on tanssina. Mutta rahvaan tanssista ei vain sellainen lähteitä, eli siksi puhutaan, että tanssimme hovitansseja pääosissa, mutta eli ne tanssioppaat muut on omistettu kuninkaallisille ja muille tärkeille henkilöille, eli se on sinne ihan yhteisön huipulla suunnattua, koska niiltä saa myös rahat siihen tanssikirjan tekemiseen ja painamiseen. No, muistikirjat ja vihkoset, eli muut lähteet, niin ne on myös ylempien säätiöiden etu, eli ne on ne, jotka osaa kirjoittaa, osaa lukea, joilla on aikaa kirjoitella juttuja ylös, joilla sillä on ehkä merkitystä. Eli sen takia meillä on hovitanssit, eli ylhäisön tansseja. No, myöhemmin on varakkaat porvarit tullut hommaan mukaan, eli siellä on sitten alkaa olla varaa irtautua siitä arkkityöstä, niin pääsee tanssimaan. No sitten myöhemmin akateemiset ihmiset, ylioppilaat, eli siellä on jo ihan keskiluokkaista väkeä, mutta pääseet mukaan tähän elämänrytmiin, ja todellakin yhä jatkuu meille asti vanhojen tansseissa ja promootiotansseissa. Ja todellakin kansantanssit vasta 1200-luvun puolelta ruvettu sitten kasailemaan niin aktiivisesti ja tietoisesti. No sitten, mitenkäs historiallisesti nämä meidän tanssit on? Eli barokin kultajilta on hyvinkin tarkkoja ohjeita siitä, että miten tanssitaan. On kerrottu asennot ja olemukset ja muut hyvin tarkasti. Siellä notaatiossa näkyy jalkojen liikeraitat, mitä kautta pyörätetään minnekin. Näkyy käsien asennota ja muuta vastaavaa. Eli se on se Chamfoyer-notaatiojärjestelmä. Eli joistain tanssista me tiedetään hyvin tarkasti, miten se pitää tanssia. Ja sielläkin on pieniä juttuja, mitkä vaan pitää tietää, mutta kumminkin se on hyvin selkeä ohjeistus. No, sitten hyvä muistaa, että ei aina. Eli jo aikalaisilla oli useita eri versioita samasta tanssista. Joku Lomatelote, mistä on se esitysversio ihan koreografioituna versiona, mistä on salatanssiversio kahdella eri nimellä Englannissa ja Ranskassa. Eli pitäisi aina tietää, mikä niistä versioista on kyse. Jos joku haluaa tanssia Lomatelote ja Solat-version ja toinen lähtee vetämään solo-versiota, niin ei ihan me yhtään. No, variaatioita samasta tanssista tai seuratanssiesityksiä, niitä esitystanssiversioita löytyy useimmista tansseista. Sama musiikki voi olla useassa eri tanssissa tai vastaisit samalle tanssille useita eri musiikkeja. Ja no siitä ei ole kamalan paljon tietoa, paljonko aikalaista on soveltaneet ja improvisoineet. Et sitten 1700-luvun lopulla 1200-luvulla esimerkiksi tulee ihan askelkyyttä, mistä tiedetään, että tässä tehdään joku kuvio, minkä saa päättää, joka se saa soveltaa, mutta että paljonko
perussolatanssissa on saanut kikkailla, niin ei ole hirveästi mainintoja. No, sitten meillä on ne tanssit, jotka pitää tietää. Eli siellä on vain olemassa muistiohje, henkilöt, jotka osaa jo tanssin entuudestaan tai vähentää tanssityylin. Esimerkiksi solatanssien viivaohjeet on hyvä esimerkki siitä, että tiedetään, minne päin ollaan menossa, mitä ollaan tekemässä, mutta ei ole mitään mainintaa siitä, että minkälaiset askelikot on käytössä. Eli pitää tietää se ajan yleinen askelikkotyyli tai sitten soveltaa omiaan. Samoin näissä viivapiirroksen näkee, että onko se peilikuva vai ei, mutta esimerkiksi Playforin ohjeissa, monissa italialaisissa ohjeissa, niin tässä ei ole mainintaa sitä, että kerrotaan vain toisen henkilön kuvio, ja tekeekö toinen peilikuvaa vai täysin aitoa. Ja usein renessanssitanssissa tehdään samaa kuviota, barokissa usein peilikuvaa. Siitä voi vähän päätellä, mutta ei ole sellaista varmaa tietoa. Monesti esim. Pyörimiset muut, niin ei kerrota suuntaan, sanotaan vaan go once around. No, mitä kautta? Heitä poltti. Mutta eli pitää tietää. Ja sitten siellä on onko se Epping Forestista toi ohje, mikä sanoo vaan, että kiss her. No, se on aika selvää, mitä pitää tehdä, paitsi että miten. Onko se suudelma kädelle, poskisuudelma, kevyt kohtelesuudelma huulille vai sitä ranskalaista irvokasta toimintaa. Eli vaikka me tiedetään tanssista selvästi, että mitä tässä tapahtuu, meillä ei ole mitään hajua, miten se tapahtuu. Eli se vaatii sitä laajempaa tietämistä sitä kulttuurista, tanssityyleistä, muista vastaavista, että voisi tehdä sitten hyviä veikkauksia siitä. Ja siitä päästään tuohon. Eli todellakin pitää olettaa asioita, jotta saadaan tanssi kulkemaan. Ja pahimmilla sieltä on puuttunut jopa osia, esimerkiksi Dance Cleavesistä yksi osio oli vaan revennyt. Askelikkoja liikkeitä ei aina kerrottu tai selitetty. Ja esimerkiksi Grizzly-tansseissa on se, että kaikki tanssiselitykset alkaa after the trace. Mutta trace-kuvia ei ole missään kerrottu. Et sitä on sitten pähkäilty. No, se on englantilainen versio, niin se, että Italiassa on samaan aikaan tanssittu vähän, että siellä on aina alkuosio tietyn tyyppinen, niin luultavasti se on samanlainen ollut englannissakin ehkä. Mutta siis pitänyt veikata. Eli tanssit on kasattu niin hyvin kuin osataan, mutta se on pitänyt tehdä tulkintoja ja päätelmiä. No, ei sekään ihan aina pidä paikkaansa. Eli osa tansseista on aikanaan tulkittu väärin, mutta se väärä versio on ollut joko juurtunut niin hyvin, että siitä ei ole saatu kitkettyä, tai sitten se on ollut niin paljon kivempi, että sitten on todettu, että no jatketaan sillä samalla. Osa tansseista on muokattu ihan tietoisesti paremmiksi noin lainausmerkeissä. Esim. Monet meidän branleista ei ole ihan sellaisia kuin arpea ne kuvaa, mutta ne on kivoja tanssia ja niissä on silleen kivoja piirteitä, mitkä sitten siis selvästi näkee, että se on sama tanssi, mutta siellä on tulkintoja vähän eri tavalla tehty. Ja sitten tanssia on voitu muokata ihan tanssittavuuden ja esityksellisyyden vuoksi, eli aika moni ABC-tanssia on vaihdettu AP-jakoiseksi, koska C-pari ei koskaan tee mitään. Saadaan enemmän tanssiaikaa samalle ajalle, vähemmän seurustelua. Samoin esimerkiksi toi Hostikan Puro ja Dasilli, mitä se on opettanut siellä lyhytkurssilla, niin on selkeästi muunnelma sitä alkuperäisestä, koska silloin päästään tanssimaan ja se on helpompi opettaa, mutta se on myös hyvin, tiedetään, että se ei ole oikea eikä ole tarkoitus oikea, vaan se on tarkoitus päästä harjoittelemaan tanssia, jolloin se pitää vähän muokata, että saadaan nopeammin opetettua. Eli ne on ihan tietoisia muutoksia, joita on joskus tehty. Ja sitten on tämän aamuinen homma, eli näitä modernia musiikkien käyttöä vanhaan tanssiin, uusia tulkintoja kuvista ja tanssityyleistä, eli jos ajatellaan joku Kadesset zombiversiona tai muuna, niin se tanssityyli ei ehkä ole ihan historiallinen, mutta tanssi on historiallinen.
Ja sitten jollakin uusia tansseja perinteitä kunnioittain, no, enemmän tai vähemmän. Eli osa on hyvinkin alkuperäistyylisiä, mitä on hyvin vaikea huomata alkuperäislähteiden tansseista, ja osa on sitten selvästi niin kuin moderneja, jossa on vain piirteitä historiallisista tansseista. Eli siitä päästään tänne ongelmakohtiin. Eli niiden historiallisuus vaihtelee todella suuresti. Eli osa on hyvinkin historiallisia, osa on todella hyviä arvauksia, osa vähän huonompia arvauksia ja sitten osa on ihan täysin uutta tuotosta. Se tanssien ajoitus on hankala, eli me voidaan tietää jonkun tanssioppaan julkaisuvuosi, esimerkiksi joku Playford 1651, mutta Playford ei ollut tanssimestari, vaan julkaisi, ja ne tanssit on tehty joskus aiemmin. Pari vuotta aiemmin, parikymmentä vuotta aiemmin, 100 vuotta aiemmin, ei voi tietää. Samoin se, milloin tanssi on lopetettu tanssimasta, vaikka tiedetään, milloin on julkaistu, niin kuinka pitkään sitä on tanssittu jossain päin maailmaa, niin vaikea tietää. No, se tanssia kysymyskin vaihtelee, eli alemmat säädöt on matkineet yleisön tansseja, tehnyt niistä omia versioita. Yleisö on taas irrotellut ja ottanut niitä kansantanssipiirteitä tansseihin mukaan. Eli se ei ole niin selkeä, että olisi vain hovitanssit ja kansantanssit, vaan se on jatkuma, missä on vuorovaikutusta kumpaakin suuntaan. Ja todellakin se maiden ja tanssityylien tarkka rajaaminen on mahdotonta. Siellä on paljon päällekkäisyyksiä, missä alkaa tulla vain vivahde-eroja. Aikalaisrajat on ihan eri kuin nykyään. Eli jos puhutaan nyky-Ranskasta, niin se Etelä-Ranska, Atlantin rannikko on ihan eri paikka kuin mikä on ollut se niin kuin Pariisi ja Elsassin alue ja muut. Niin se ei pidä antaa hämätä niin kuin nykymaakuvausten sitä, että missä se tanssit on liikkuskellut sitten aikanaan. No, ketkä tanssii historiallisia tansseja nykyään tai no, miksi harrastaa tansseja? Niin ihan tanssin ilosta. Eli osa tanssii, koska haluaa tanssia, ja niille historiatanssit ei ole sinänsä eroa niin kuin muista tansseista. Tykkää kansantansseista, tykkää lavatansseista, tykkää modernista street danceista, eli tanssi on tanssia. Tämä on vain yksi tanssityyleistä. No, sosiaalisena toimintana täällä on hyvin paljon kivoja ihmisiä, joilla on samantyyppisiä ajatusmaailmoja, niin osa tanssii ihan sen takia, että näkee ihmisiä, se on kivaa puuhaa, vaikka tanssi itsessään ei ehkä olisi pääasia, vaan se, että on se yhteys ja porukka. Niitä näkee aina tanssijasta siellä reunalla istumassa. Mutta se on tärkeä osa kumminkin kokonaisuutta se, että on ne toverit, joiden kanssa tanssia. No, liikuntana hyvää toimintaa aivoille päälle, eli pystyy vähän, niin kun, jos ei saa itse muuten liikkeelle, niin sitten lähtee tanssimaan ja näkemään ihmisiä. Ja siinä samalla tulee tasapainoa ja kuntoa ja rytmitajua ja kaikkea muuta. No, nyt ihan historian ymmärtämiseksi ja tutkimiseksi, eli se, että haluaa päästä syvemmälle siihen niin kuin historian ymmärtämiseen, niin siinä taas sitten iso osa, koska se on niin tärkeä osa ollut sosiaalista rakennetta, niin sieltä pääsee sitten eri näkökulmalla liikkeelle. No, sitten on historian elävöittäjät, jotka haluaa itse nauttia sitä historian saatosta, ja no sielläkin vielä just näitä eri aikakausia, eli keskiaikarenesanssi, eli keskiaikaseuran tyypit, barokki, empire, uudemmat, niin osa keskittyy johonkin aikaan ja rajaa sitten osan tanssista pois, ja toiset taas tykkää kaikista aikakausista. Niitä tanssijoita on moneen lähtöön. Ja että jokaisella on omat syynsä osallistua, ja usein se on yhdistelmänä useampia eri juttuja, harvoin siellä yhden ainoan syyn takia. Ja koska aika alkaa käydä vähin, niin ne viimeiset hommat tästä päästä, eli
jotta voisi tanssia tai nauttia tanssista, niin ei tarvitse tietää mitään. Eli jos tuntuu, että liikaa tietoa, liikaa juttuja, niin antaa mennä ohi ja nauttia vain tanssimisesta. Se on ihan ok. No se konteksti ja tanssin taustan tietäminen syventää osaamista, eli kun tietää sen, että miltä aikakaudelta, mistä maasta se tanssi on, millaisille tanssijoille, niin se on ihan eri kokemus kuin vaan tanssia niin kuin irrallisena osana. Joku almainen, joka voi tuntua tylsältä tanssilta, niin siinä vaiheessa, kun ymmärtää, että se on ollut se kovin pähistelytanssi, missä on esitelty itseään, missä pitää olla arvokkaasti ja juhlavasti, niin se on ihan eri tanssi kuin se, että oho, ja onpas tylsää, miksi tässä ei tapahdu mitään. Eli se tanssi itsessään saa paljon enemmän, kun sitä ymmärtää sen taustan ja sen, mihin se liittyy. No, historialliset tanssit on monimutkainen pyyhti, kuten tässä on selvinnyt, niin sitä voi sitten selvitellä ja kerjää itse sen verran, kun itselle sopii. Eli suosittelen lisäämään tietoa, mutta jos tuntuu, että ei halua, niin ei tarvi. Ja sitten taas, niin jos haluaa syvään päätyä allasta, niin löytyy tosi syvää paikkaa. Jokainen valitko itse, missä haluaa sitten olla. No, se olisi hyvä tiedostaa, että ihmiset tanssii eri syistä, eli hyväksykää ne eri tulokulmat. Joku, joka haluaa vain tanssia, niin ei se halua kuulla pitkiä pölinöitä, ei ehkä halua keskittyä tyyliin hirveän paljon, haluaa vain pitää hauskaa. Joku toinen taas kaipaa sitä, että kerrotaan tarkasti, miten hommat toimii ja mihin tämä liittyy. Eli kun kaikki siitä porukasta tiedostaa, että muilla on eri tarpeita, eri haluja ja hyväksyy ne, niin päästään aika pitkälle. Ja tanssin opettajille vielä. Tämä pätee myös kaikille, jotka kertoo tanssista muille, vaikka ei erikseen opettaisikaan, mutta selittää tanssimattomille kavereilleen. Niin älkää hukuttako kuulijoita sinne nippelitietoon. Tai sitten sanotaan, ei tarvitse hukuttaa. Jos ne haluaa hukuttautua, niin antaa mennä vaan. Mutta se, että se ei ole tanssin kannalta oleellista välttämättä, mutta vastaavasti konteksti pitäisi tarjota. Eli vaikka ollaan vain jossain esityksessä tai muualla, niin silti kerrottaisiin se, että mihin tämä liittyy, mistä tämä tanssi tulee ja niin eteenpäin. Eli silloin kuulija saa paljon enemmän irti siitä hommasta. Jos sitä kiinnostaa, niin sitten se saa välineitä, tarttumapinta-alaa. Jos ei kiinnosta, niin se menee ohi. Ja sitten se mun oma tärkeä pointti on, että älä anna väärää todistusta. Eli jos tanssi ei ole historiallinen, niin älkää sanoko, että se on historiallinen. On ihan ok sanoa, että tanssimme muunnelmaa renessanssitanssista tai tanssimme historiallishenkistä tanssia. Eli väärästä pois oppiminen on paljon työlämpää kuin oikean oppiminen. Eli kertokaa sitten se, mitä kerrotte, niin oikeasti. Ei tarvitse mennä sinne syvällisiin nippelitietoihin, mutta se, että jos tanssitaan uusia tanssia, niin sanotaan, että hei, tämä on uusia tanssia. Jos halutaan tanssia italialaista renessanssitanssia, niin voidaan kertoa, että tämä on Italiasta 1500-luvun loppupuolelta. Se on heti kuulijalle sille, että aha, on jotain niin kuin tarttua. Ja toinen oma pointtini on myös se, että arvostakaa sitä historiallisuutta, eli uusi tanssit on kivoja, mutta historialliset tanssit on historiallisia tansseja, niillä on sitä omaa kontekstiaan paljon. Se on kyllä ihan jänniä kontekstia myös itsellään, mutta se on silti vähän eri asia. Miettiä jotain barokkitansseja, missä tietää, että milloin se opera on esitetty ekan kerran, kuka on ollut päänäyttelijä tai päätanssijat eri rooleihin ja niin eteenpäin. Eli arvostakaa sitä tietoa, mitä sieltä on saatavilla, ja nauttikaa siitä. Nyt taisi mennä minuutin yliajalle.